Hurrikaanin pelillisen menestyksen takana tulevalla kaudella? No siis meillä on muutamia tässä kokeneita kavereita ja sitten löytyy myös nuoruutta, niin ja sitten kun pelillisesti tavallaan mietitään, niin siinä on sitten tasaisuutta löytyy tosi paljon, että se on meidän vahvuus. Sä petit mut nyt ihan täysin. Eilen Antti sanoi, että hänellä maksetaan 50 ja saa vastaan ensimmäiseen kysymykseen, että Tomi Rumpus ei sormi vastaanottaa. Mikä tuli mulle todennäköisesti rahat. Mut hei, se oli erinomainen vastaus. Sä oot kuullut kysymyksen viime kauden jälkeen, kun teit jatkosopimuksen Hurrikaanin kanssa, että miksi jäit Hurrikaaniin, miten Loimalla on hyvä olla, niin mä esitän sen uudelleen. Oot viihtynyt siellä erinomaisesti. Joo, siis siellä on kaikki olosuhteet tyyliin, niin mikä sen parempaa treeniolosuhteet ja hyvä valmennus, mikä sen kivempaa treenata siellä. No Jussista valmentajana muutama sana, millainen valmentaja sun näkökulmasta? No siis siltä häneltä löytyy määrätietoisuutta ja sitten kun itsellä on monta peliä vuotta edessä, niin, niin varmasti löytyy paljon tietoa, joka ottaa tulevalle uralle. Niin et sekään mikään ihan poika tuolla kentällä enää 150 liigapelin aikamoinen maaottelun jälkeen, mutta siinä sun ympärillä on vielä paljon kokeneempia pelaajia. Mitä nämä kokeneemmat pelaajat sulle antaa? No siis varmasti sitten kun siellä on Rumpunen ja Oivaset ja Mäntylä, niin se varmasti siellä reeneissä pystytään sitä niin kuin tekemään laadukkaita reenejä päivästä toiseen niin, ja sitten vähän tsemppaavat, niin mikä se kilpailu on. Sitten jenkkipassarin Matthew West, teillä näytti tässä vaiheessa toimiva homma aika kivasti. Joo, siis perusamerikkalainen fyysinen kaveri ja varmasti kauden mittaan niin parantuu passilaadun, niin, varmasti tulee helposti kaveriin kanssa toinen. Joo, mä varustaudun aina näihin johtotehtäviin vakavuudella, joten vietin eilen myöskin Antin kanssa 4,5 tuntia, 5 tuntia yhteistä aikaa. Miten Antti meidän golfottelussa kävi? Joo, no jos tässä nyt mä tulin tänne asti puhumaan golfista, mutta jokaiselle ihmiselle sattuu tämmöinen mustapäiväinen imoikävi eilen. Totta. Siitä sattuu. Joo, mutta mennään, jatketaan Jussin kanssa asiasta puhumiseen. Kiitoksia Antti. Puhelu Loimaalta tai faksi tai mikä se nyt sähköposti sitten se ensimmäinen kontakti oli. Toivottavasti nyt kuitenkin ihan tuollainen henkilökohtainen kontakti. Mitä ajatuksia sinussa herätti, kun päävalmentaja asiasta ruvettiin keskustelemaan? Kyllä se herätti sen. Taas sen saman kaverin sieltä, joka on muutaman vuoden Pyynikillä tehnyt hommia. Että semmoinen ajatus, halu, tahto olla taas niin kuin vastuulla noissa hommissa. Että siinä yksi talvi tuli pyörittyä palvojan roolissa, niin ei se missään nimessä ollut semmoinen epämiellyttävä kysymys. Mutta pois tavallaan siltä omalta turvalliselta rantaperköön iskuakselta, se on varmaan aika erilaista lähteä toiseen organisaatioon. Sä olit tosi pitkään kuitenkin iskun kanssa tekemisissä. Joo, siellä Pyynikillä tuli vietetty aika, jokunen tunti. Joo, erilaista on ilman muuta lähteä vähän rajojen ulkopuolelle. Ja varmaan on niin kuin toisessakin päässä ollut sama fiilis, että joudutaan aina pikkusen tekemään kompromisseja ja tutustumaan toisiimme sekä organisaatio että valmentaja. Tämmöinen kun tulee vähän kauempaa, niin on siinä aina sopeutumista. Tässä ollaan tämänkin päivän aikana puhuttu monen joukkojen kanssa sitä, että pelaajista on mennyt paljon uusiksi ja sitten tulee uusi valmentaja. Kaikki on tavallaan uutta. Tuolla on aika lailla tuttuja pelaajia myöskin edelliskaudelta. Niin kuin mitä tuossa Rane sanoi, Jesse Mäntylä, hän itse, Tapio Toiviainen. No Tomi Rumpunen ja Emeli Koukikin tietysti palaa sinne Kutinlahti. Oivainen. Kuinka valmis toi nippu niin kuin tavallaan sille yhtenäinen se oli, kun sä sinne meni? On se jo niin kuin joukkueenakin yhtenäinen ja tuttu. Ja sitten tietysti se auttaa asiaa, että siellä on iso kasa oikeasti kokeneita hyviä pelimiehiä. Niin helpottaa sitä pelitapahtuman kasaansaantia, että sitten taas toisaalta lähdettiin rakentamaan pikkusen sitä toisesta päästä sitä asiaa alkukesästä, että vahvistettiin pelaajien noita perusasioita ja tehtiin sitä sen verran, että kyllä pojat on aika halukkaita pelaamaan tällä hetkellä.
ihan varmasti näin, millaista lentistä sitten Hurrikaani Loimaa esittää mestaruusliigassa. Toiveissa on. Toiveissa on. Ei sitä koskaan tiedä, mutta ollaan semmoinen hyvin maanläheinen ryhmä. Mennään lähellä parkettia jatkuvasti ja taistellaan, tapellaan ja koitetaan voittaa joka pallo ihan viimeiseen asti, ettei jännetä missään vaiheessa periksi. Oletteko te sellainen vahva traktori vai semmoinen avo urheiluauto? Kyllä se siihen traktoriin melkein kääntyy. Ei missään nimessä kaikista räiskyvin, mutta luulen, että pidon työtelijäs porukka. Hyvä näin. Kiitoksia kovasti Jussi ja kiitoksia Antti. Ja Loimaalle menestyksekästä kautta.